Nyt on tullut syöty paljon semmoista kuumentavaa ja kuivattavaa suolasta mausteista ruokaa, just tuollaista kunnon purjosalaattia ja sellaista mättöä. Niin nyt tekee mieli sitä, että niin jos menet kebabille tai jotain, niin se tekee mieli sitä jotain sellaista raikasta, vaikka pirtelen jälkiruokaa tai jotain vaikka jätskiä tai jotain sellaista. Niin nyt tuntuu, että on sen aika, että nyt alkoi tehdä just sellaista piilentävää, tosi raikasta, sellaista kunnon jätskikarkkia, niin meillä on tuosta Viivoanista thai-kaupasta ollaan käyty hakemaan jackfruittia, mutta se on mulla tuossa pakkasessa, eli se on tällaisessa pakkauksessa ihan vaan pakasteena ja ihan siis maistuu ihan samalle kuin maistuu Taimassa, jackfruit. Ja tämä on siitä jotenkin kätevä tämä rakenne, että vaikka me just otin nämä pakkasesta, niin tämä pystytään heti tavallaan aukeen. Täysin hyvää, täysin syötävää ja maistuu ihan semmoiselle jackfruit-jätskille suoraan pakkasesta. Ei tarvitse mitään muuta. Voimme tehdä tästä joku smoothienkin. Voimme pistää vähän vaikka banaania, vaikka vähän goijia, vaikka vähän marjaakin. Ja voi laittaa vaikka jotain vihreätäkin, mutta nyt maistuu ihan tällaisena. Pakastaminen on kyllä tosi kiva juttu. Sieltä löytyy kaikenlaista kivaa. Huomenna voisi käydä Viivoanista hakemaan durjania. Sailaa, et sinä tiedä siitä. Ei kun niin, olen sanonut, että maanantaina tulee, eli ylihuomenna tulee kamaa sinne. Onneksi sunnuntaina on kiinni. Mutta maanantaina tuleekin vasta sinne. Sieltä syödään jackfruitia, sit syödään duriania. Tää on kyllä tosi hyvä, eikö ole? Varmasti on maistanut jackfruitia, mutta kun menee siihen Viivoaan, niin eli Hakaniemen kauppallista vähän eteenpäin, vähän Sörnäisin päin vielä. Sieltä löytyy pakkasesta. Kun tulee sisällä, niin siitä menee vasemmalle, ihan sinne vasemmalle päähän, niin siellä on pakasteessa kaikenlaisia erilaisia hedelmiä, on guavaakin ja jotain lootuksen kukkaa ja jotain. Sitten tätä jackfruitti. Tämä on kyllä semmoinen, että tähän kyllästyy, jos tätä syö paljon. Mutta kannattaa olla näitä aina pari jossain pakkasessa. Jos tekee just tätä mieli, niin sitten sitä saa. Mä olisin tosi paljon ottanut päähän, jos mulla ei nyt olisi ollut näitä. Jotenkin, tämä on niin omalla tavalla ihan semmoinen, omassa kategoriassa mun mielestä ihan paras. Just niin kuin näistä keltaisista hedelmistä, niin tämä on ehkä melkein paras. No, duriani on vielä paljon.